Pohjoinen jäämeri. Kyllä. Ja se on oikeasti nimeltään... Musta on tällaisia. Mutta mitäs muita maita täällä onkaan? Siellä on kyllä aika paljon kaikkia maita. Missä on Norja? Norja. Norja löytyy kuule sieltä vähän sieltä Suomen läheltä. Katoppas, mistä tuolla oli Suomi? Niin tuolla on Suomi, peukalon ja tossa on Ruotsi. Ja Ruotsin vieressä tuolla on Norja. Arvaa mitä, tuo on lapsen peukalon kokoinen, tuo Ruotsi. Noin pieni toi Ruotsi. Niin. Ja noin pieni on Norja. Norja oli tossa. Norja on tossa. Suomi on tossa. Minkäs kokoinen Suomi on? Se on aikuinen peukalon kokoinen ja vähän lapsenkin. Näin. Mäkin olen näin. Se pyörii ihan niinku